No siis aika paljon pystytään ratsastamaan sillä tavallaan muusikon halulla tulla julkisuuteen ja, tai niin kuin saada se musiikkinsa ihmisten kuuluville. Me ei kaikkea voida tässä vaiheessa vielä paljastaa, koska sitten kun launchataan, niin siinä vaiheessa kaikille selviää, miten hieno ja mahtava ja upea ja siistimän palvelu on, mutta sen verran voidaan sanoa, että se pyrkii olemaan maailman paras musiikkipalvelu käyttäjälle sekä artistille. Tämä koko idea lähti siitä, kun mä olin Sibelius Akatemian Art Management-kurssilla taiteilija muusikko työmarkkinoilla. Ja uutiset ei ollut kauhean iloisia. Miltei niin kuin aika pitkälti tullut sellaista palautetta, että jos on jotain, mitä muuta, jotain muuta, mitä osaat tehdä, niin tee sitä. Tällä alalla ei ole rahaa. Me jouduttiin oikeastaan aloittamaan tuossa kuukausi sitten ihan kokonaan alusta. Että me oikeastaan, meillä vaihtui tiimi ja me tehtiin semmoinen brainstormaus ja muutettiin koko idea ihan täysin. Eli me oltiin beta-vaiheessa, mutta nyt me ollaan takaisin alfa-vaiheessa. Ja meidän tavoitteena on saada launchattua tämä palvelu riippuen siitä, että miten nämä käyttäjätestaukset onnistuu joko Midemissä, Cannesissa, tammikuun lopussa tai sitten South by Southwestissä, Texasissa maaliskuussa.